Mites siellä? Onko vappuna iskenyt koskaan paniikki päälle, kun Sima ei olekaan tuloillaan? Eipä hätiä mitiä. Vinkki vihosella on kuule tähänkin ratkaisu. Yksi iso sitruuna on nyt tuolla kannun pohjalla. Voit tehdä nämä joko suoraan laseihin tai sitten kannuun, niin kuin mä teen. Mä laitan tänne fariinisokeria sitruunalohkojen päälle. Mulla on tässä tämmönen puukauha. Nyt vähän voimaa peliin. Saadaan sitruunoista mehua irti ja se vähän sekoittuisi ton fariinisokerin kanssa. Mulla on tämmönen alkoholiton kuohujuoma. Kaadetaan noin puoli pulloa päälle tähän kannuun. Sekoitan vielä oikein hyvin. Mä laitoin jäät lasien pohjalle. Nyt kaadetaan paniikkisima päälle. Kas näin, ja vappu on pelastettu. Skål!